Minä tarvitsen bussikuskia, joka ei lähdekään aikataulun mukaan, vaan odottaa, kun olen myöhässä ja juoksen laukun salkun pussin kassin kaulalinan kanssa ja takki auki. Bussikuski tarvitsee vaimoaan, joka antaa hänen ottaa lehden ensimmäisenä joka ainoa aamu sileitä, avaamattomia uutisia kahville. Bussikuskin vaimo tarvitsee naapurin, tädin viereisestä porraskäytävästä, jolta hän voi lainata 3 munaa ja vähän soijakastiketta nasi gorengiin, perheen lempiruokaan ja ei mitään turhia, ei hätä eikä minkäänlaista vaivaa. Täti tarvitsee talonmiestä, joka hiekottaa jäisen käytävän ja on sitä talvea riittänyt, mutta eiköhän pian mennä valoa kohti. Talonmies tarvitsee tyttöä, joka sanoo hei, jonka kanssa hän luulee flirttailevansa. Ollaan sitä vielä aika vetäviä, vaikkakin herrasmiehiä. Tyttö tarvitsee parasta liikkakaveriaan, jonka kanssa hän voi jutella niin pitkään puhelimessa, että käsi puutuu, mut siis kelaa, hei, se olisi pitänyt olla oli sika paljon väkeä ja sä oot kyllä yksi, johon aina voi luottaa oikeesti. Paras liikkakaveri tarvitsee äitiään, joka lainaa puseronsa, vaikka se on ihan uusi, eikä hän itsekään ole vielä käyttänyt sitä ja tulee kotiin ennen yötä. Muista soittaa, ootko ihan varma, ettei sua tarvitse tulla hakemaan ja siellä on kyllä tosi kylmä. Äiti tarvitsee kampaajan, joka tekee permanenttia. Tehtäisikö vähän raitoja tällä kertaa, pitäisikö ottaa latvoista, mitä teet uuden bla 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 ja mä voisin antaa sulle siitä reseptiin. Kampaaja tarvitsee vanhinta poikaansa, joka on niin avulias pikkusiskojen kanssa ja hakee ne päiväkodista, kun äiti on myöhään töissä ja joskus jopa vie nämä aamuisin, vaikka silloin on iso riski, että hän myöhästyy koulusta. Minä olen hänen opettajansa. Hän tarvitsee minua. Mutta jos minä haukun hänet tietämättä, miksi hän on myöhässä, ehkä hän lopettaa pikkusiskojen kanssa auttamisen niin, että hänen äitinsä stressaantuu, pilaa kanta-asiakkaansa hiukset, joka turhautuu, eikä enää laina puseraan tyttärelleen, joka puhuu pahaa kaveristaan, joka näyttää keskariselle känniukolle talkarille, joka veisaa käytävän hiekottamisesta niin, että täti liukastuu, lyö päänsä betoniportaaseen, eikä voi liikkua, eikä mennä kauppaan, niin hänellä ei ole munia eikä soijakastetta kotona, niin että hänen naapurinsa nasi goreng ei ollenkaan onnistu niin kuin tavallisesti ja aiheuttaa aviokriisin, joten vaimo ottaa aamulehden ensin itse tällä kertaa, niin hänen miehensä, joka on bussikuski, tulee huonolle tuulelle ja lähtee aikataulun mukaan, vaikka minä juoksen laukun, salkun, pussin, kassin, kaulalinan kanssa ja takki auki ja ajaa vaan ja tuli hännässä ja minä olen se, joka myöhästyy koulusta.